No niin, nyt alkaa eeppinen nauhoitus. Mikäs tän videon nimeksi tulee? En mä oo vittu kertomassa, nimittäin mä ainakin tiedän, mutta toisaalta Jonne ei vittu varmaan tiedä mitään. Vittu joo, munapää satana vastaa, vaikka niin vitun karvan ettei pysty. Vittu se on oikein Tämä kaikki menee nauhalle. Tämä on Jonne eeppinen huutelu. Smägiolla on niin karvanen tise, joka pelkää sitä. Sano sit, lisää se YouTubeen sun käyttäjällä, niin mä löydän. Mä haluun näyttää sen kavereille. Hei Smägiolla, se tää nyt olla niin karvanen tise, joka pelkää sua. Tässä menee vaan ääne. Topo itse. Video ei valitettavasti tuu, mutta äänet menee. Kiduttaa tuolla oikeesti. Se äiti. Tämä on Jonne eeppinen ääni. Video. Vittu perkele, minä hänen vittu ees synkätä, sulla on vaan niin vittu paska kulma, kuten isän vittu paskan vittu Menkää toi niin Jonne. Serve, plää. Blä, ei kuulla. Servatsi pikku pappa. Koittakaa nyt puhua edes suomea. Ei vittu. On se? Eikö te jättä kuollut jo 1000 vuotta? Jeesus kuoli pari vuotta sitten. Se kuoli eilen mun. Sama teisti olen silti. Homo. Harri. Sydä sakon. Kaikki menee kattoo YouTubeen tän sitten kun tää menee. Kuuntelen näitä ääniä. Tästä tulee Jonne ja ääni menee nimeksi. Tää meni yli vähän. Tää menee jo yli ymmärryksen. Onko hauskaa olla R-vikainen vitu helari? Näitä on vielä nettiin. Mut nää äänet menee nettiin jo. Jos tätä 10 vuoden päästä tota videoa, niin ne häpeittää. Miten se saatana? Ei näy valitettavasti kuvaa näistä Jonneista. Sä oot sen verran koska pelaamaan, niin ei sillä kuvalla tekis mitään kuitenkaan. Ai millä? Ei mitään Niin sulla. vittu saatana 10 Jeesus on vastaan vammainen. yksi pirkinen munapäin. Vittu te ette pirkinen osaa vittu pelata ollenkaan. Kaikki nauhoitetaan tonne YouTubeen, valitaan. Turpakiilari. Ai sä sanot turpakiihalla. Harri. Mikä vittu on kanaa? Joo, tää on häkke. Voi juma. Mulla on hase. Ai sulla on ase vai? Mulla on ase. Homo. Sulla on ase, se on se dildo. Käytä sitä hyödyllisesti. Koko yhteiskunta pyytää sitä, että sä käytät sitä oikein.
Niin oikee. Kohdissa Mitä vittua siellä tapahtuu ihan oikein? Lopettiks ne jo ei? Kertokaa mikä se vitu YouTube-videon linkki on tai millä nimellä se löytyy tai jotain muuta. Siinä menee äänivideo, ei vielä lopetettu. Se jatkuu vielä se äänijuttu. No vittu mua kiinnostaa, antakaa linkki siihen vitu jolle. Ei se oo vielä YouTube. Eli ihan terävin veitsilaatikossa Ei vitu köyhä nössö. tyyppi. Meillä on vitun meritalo. 5/5. Ne on täällä alkubases. Kauheit kämppereitä ja häkkereitä nää. Kämpereitä. Turpa kiinni nyt vitu helari saatana. Tai pistäkää se kanava sitten. Joo, mä vaan äänitin nää, jaksanut video. Ei mitä vittua siellä tapahtuu? Kidutetaan tai jotain. He aina kiduttaa omaa isi. Tämä äänittäminen on tässä. Kiitos ja bye.